vähintähän matsia ja tota, ihan siinä rankin korkealla ja aika maailman huippuluokan pelaaja ei voittanut tänä vuonna. Niin tota, eihän siinä itsellä tietenkään nyt sellainen mikään varma, vaikka helppo voittofiilis ollut tai sellainen, mutta totta kai kun nyt on vedetty niin kuvaa treeniä. Kiva, että oma peli toimii ja näytti myös.